Onko tää turpi vai? Pudottaa aseista, ei me ammu! Vitu ryssä, mä tammain sun! Vittu ton verran ohi voi, vitu homopakkeli! Ettekö sitten pidetä, että sulla ei ole yhtään mitään oikeutta? Tää ampukaa sinne. Elä vaan. Vähän mennä. Tehnyt päätöksensä. Kyllä, herra tuomari. Vastaaja on syyllinen kaikkiin syytöksiin. Hyvä on. Tuomitsen vastaajan invalidien seksuaalisesta hyväksikäytöstä 8 viikoksi pakkotyöhön Koukkuniemen vanhainkotiin. Päätös on virallinen ja siitä ei voi valittaa. Seuraavaksi tapaus 13. Tummamo joukkomurha. Siihen paikka sitten. Pyydän sisään yleisen syyttäjän ja vastaajan puolustusasianajajan. Syytetyllä ei ole oikeutta puolustusasianajajaan. Vastaajaa syytetään 32 taposta. Kutsun sisään todistaja Lauri Kallisen. Mitä sinä, Lauri Kallinen, näit tuona päivänä? No, näin samanlaisen tapauksen kuin silloin 2 vuotta sitten. Ja sanoit, että perkele kaikki alokkaat remin. Arvo, riittää. Tää voisitteko kertoa, mitä näitte sinä päivänä? No, mä ensin kuulin kun laukauksia kuulin, niin mä menin kattoon sinne sitten. Mä näin siellä ammuskelua ja... Näittekö te murhaajan sinä päivänä? No. Voisitteko näyttää hänet meille, jos hän on tässä salissa? Kyllä. Se on tuo mies! Hiljaisuus oikeussalissa! Hiljaisuus! No niin. Onko valmiista tehnyt päätöksensä? Kyllä. Hyvä on. Onko vastaajalla mitään lisättävää? No kyllä on! Sä saatana vettu kuolet! Saanko valmiista lausunnon? Syyllinen! Hyvä on.
Totean vastaajan syylliseksi kaikkiin kohtiin. Tuomitsen vastaajan Erkki Lipposen 80 vuodeksi Leponiemen maanalaiseen työsiirtolaan. Tuomio pannaan täytäntöön välittömästi. Kaston laita syntyä. Te vittu kuolette kaikki! Järjestys! No niin, seuraavaksi tapaus 14. Etelä-Hervannan koulun oppilaat vastaan Reino Ahonen. Tulin takaisin sulle joku hetki taas. Ylös sitä. Kerho ajaa semmoista periaatteita. Mitäs kuulet tota? Suomi liittää kokonaan Venäjän takia. Vittu sä pelaat! Pelaat mun saatana suunnitelma! Toveri, älä toveri! Ja vittua! Antaa sinne maksua vankilan vuosista, saatana homo! Ala soittaa! Mitä
vittu se meni? Saatana homma. Miltä nyt tuntuu olla siinä? 10 vuotta sitten sä tapoit mun vaimo ja lapset. Eikä mulla ole sääsettä. Vittu, se on se saatana Jorma. Sä pistit mun linnaa raiskauksesta, vaikka sä itsekin tiesit, että se oli sun veli, joka sen teki. Saatana homo! Perkele! Vittu on vaan tää pieni mies. Ei mitään, mä tapois! Kun rupeen oli englantit vangilti hyppiin silmille. Lähtiä tee mulle kai jotain riuetta. Oi vitu ryssä! Vittu saatan! Ai onko se noin? Ei otaks mitään. Tähän sen on varoittu. Se on Peksi tää morjes. Hei, saisinko mä sen asiakantolupani jo takas? Olin tuolla just suolikollenkillä juoksevassa, niin joku satana hullu taas yritti tappaa mua. Ja varmaan joku vanha vankilakunni. En mä tiedä, joku... Oho, tässä on Jorma... Pulkkinen. No mä tapoisin just tuolla suolikommentassa. Ruuvimeisselillä. Millä sitten? Ei mulla asettakaan perikkeelle. Ja kuka kadannu? Shotgun messi. Jos te nyt saatana osaa pitää näitä vankeja siellä kurissa, voi perkele! Lauta. Meni äijä kylmäks kuin sika joulun. Saatko siellä Rovaniemellä vettä? Saa vettä. Niin saatko siellä Rovaniemellä vettä? Paljonkin. Saatako kaatamalla vettä? Fighting began. Silence broken by firemen.
on saatana, että sä kuulla. Mitä vittua, että sitä satana osaa ja suojella jotain satanan tuomaria, voi vittu! Tuossa tulee tänne. Onko teillä aikaa keskustella herrastamme Jeesuksesta? Vittu nyt saatana! Hei, minä vaan! Tänne sisään vaan! Kuka täällä on yhdellä? Mennäs tänne pehemmälle. No niin, pysyt sää pystyssä. Pehemmälle. Mä en maka ja pysykin siellä. Keskusteltiin. Pysy siellä! Siihen nukkuu. Tuossa sä oot kannessaan, tulee kuitenkin tänne. Sä kuole! Sä kuolet. Mitä vittua, saatana luodilla? Kuolet sä saatana silti. Jumalauta, mun haulikko! Älä pieksä mua! Vittu sä kuole! Kuole äijä, mutta missä vitossa se kyttää? Vittu saa telukko! Taas me kohden, mutta nyt sä saatana vaan kuole. Tulla. Kuole. Saatana sä kuole! Saatana! Se olisi, että on vettu sitä jätkä. Nerkkilippu on meidän. Siis se shotgun messio. Annoin sille vähän saveista. Tuo se makaa tuo meidän vessassa. Pisti vähän puukolla sisukalla tuuteen.